mä sanoin, että mulla on someaddiktio. Se epäonnistuminen jotenkin korostuu, kun mä käytän tähän omia resursseja vielä jotenkin ekstra paljon. En mä saa sanaa suustani, kun tää on niin häikäisevää. Täällä melkein liikenneonnettomuuksia syntyy. Oikein hyvää yötä. Nyt on tilanne, että mä en vaan saa unta. Mä oon yrittänyt katsoa jotain sarjaa, tehdä ristikkoa. Mä oon usein laittanut joku podcastin soimaan. Yrittänyt nukahtaa siihen. Jotenkin huolettaa se, että pitäisi aina olla joku ärsyke tavallaan siinä taustalla, jotta voi nukahtaa. Okei, mikä mun maassa murisee? Että onko ne omat ajatukset jotenkin liian ahdistavia? Että ei mukaan pystyisi olemaan jipii näin keskellä yötä. Tänäänkin mä tein nyt äsken ristikoita. Nämä pop-ristikot on aivan mahtavia. Mä tykkään niistä. Mä löysin niiden pariin tossa syksyllä. Hip hei. Noniin. Pitäisikö sitä nyt yrittää taas nukkua? Ehkä mä teen niin. Heräsin jotenkin 1,000,000 asiaa tuli samaan aikaan. Pitäisi vastailla sähköposteihin. Mulla on jotenkin sähköpostien kanssa semmonen fiilis, että niihin pitäisi vastata aina sellainen parin päivän sisällä. Että se olisi hyvä sääntö. Ja nyt on se pari päivää menossa umpeen, niin mun pitää vastata. Vastata sitten ja olla kohtelias. Yksi asia, mikä on niin epäseksikäs, on pitkät kalsarit. Jotenkin haluaisit, että on semmoset kivat vaatteet, alusvaatteetkin aina, kun kävelee tuolla, niin tuntee olonsa jotenkin itsevarmemmaksi. Mutta aina ei voi voittaa. Se nyt hyväksytään ja mennään käytännöllisyys edellä. Mitäs nyt siis ihan oikeesti, miksi mä säädän kameran kanssa? Noniin. Haloo. Tänään on piilaripäivä. Tänään on piilaripäivä. Madame, ehkä pieni väliliha? Oliko se joku? Koska ne tuli Briteistä. Ne on voinut myös tiukentaa standardeja. Niin. Täällä on salaisia suunnitelmia oranssissa vihkossa. The year of the horse. Oh. Year of the horse. Se kaapin avain, meillä on yksi valojen roikko siellä. Siis toi. Joo, eikö sulla koodi vaan? Mä tulin nyt kotiin ja aivan järkyttävä säätö oli äsken. No mä oon just muuttanut ja just piti hakea kamaa tuolta vanhalta asunnolta. Mun piti taluttaa sieltä siis pyörä, mutta kappas vaan se ei avautunutkaan se lukko. Ja minä siinä rynkytin ja rynkytin. Päädyttiin sitten vaan tuomaan se autolla. Semmosella pikku autolla. Varmaan aivan laittomasti tuotiin se kaiken maailman virityksillä. Siihen meni nyt aivan tajuttomasti aikaa. Mua tiedätkö ärsyttää niin paljon säätäminen. Tää oli tämmönen niinku säätämisen mallisuoritus nyt. Hyvää huomenta. Pitkästä aikaa näin hyvää unta. Yleensä jos mä näen unia, niin mä näen pahoja unia, mutta nyt oli niin hyvä uni, että oikein rupesi melkein naurattamaan. Terveisiä vaan. Me oltiin Taideyliopiston musiikkiteatteriopiskelijoiden kanssa saunomassa vaatteet päällä. En tiedä missä. Kuunnellen heavy metal musiikkia ja tehden aerobic-liikkeitä. Painopeitot on ärsyttävimpiä asioita viikata. Ja niihin on erittäin vaivalloista vaihtaa tuo lakana. Aina erillinen astia, jolla kaadetaan kahvinkeittimeen vettä. Haluaisin
Haluaisin tietää nyt, on sun ja Yläksän kuulijoiden mielestä tuhmaa vai tosi tuhmaa se? Musta on tullut aika neuroottinen viulunpuhdistaja. Joskus 10 vuotta sitten mä olin semmosella nuorten musiikkifestivaalilla Vuoristo-Karabahissa, joka on Armenian ja Azerbaidžanin rajalla. Siellä mä soitin sinfoniaorkesterin solistina. Sitten mä muistan aina, kun mun viulunsoiton opettaja silloin kauhisteli niiden orkesterilaisten soittimia, että miten otelaudalla voi olla niin paljon kuivunutta hartsia, että hän oli kuulemma kysynyt niiltä soittajilta, että miten te ette puhdista niitä soittimia aina soiton jälkeen heti. Niin sitten se oli kuulemma vastannut se konserttimestari, että ei se nyt enää auta, että se on jo kuivunut siihen jo ajat sitten, että ei se enää auttaisi se puhdistus. Voisi ottaa tommosen elämän asenteen muutenkin, että ei se nyt enää auta. Turha mitään on enää tehdä, kun paska on jo osunut tuulettimeen. Mä muistan sen aina, niin sit mä oon oppinut siitä, että aina pitää puhdistaa soitin, kun tästä jousesta se hartsataan, eli hartsi muodostaa sen kitkan siihen kielen ja jousen välille, mistä syntyy se värähtely. Sitä hartsia irtoaa tähän kieleen. Ja jos sen antaa sellainen jämähtää siihen soiton jälkeen eikä puhdista, sitä on yhä vaikeampi puhdistaa tavallaan jälkikäteen, että sit pitää ottaa jotain alkoholia tai muuta, että se lähtee irti. Niin kaikista helpointa ja vaivatonta on puhdistaa soitin joka soittokerran jälkeen. Tässä oli tämmönen soitinhuoltonurkkaus. Vielä pitää soittaa vähän. Kattokaa miltä mun nuotit näyttää. Hieman on tikutusta. Todella takkuileva aamu. Mulla on täällä sellainen läävä, että on tätä kamaa nyt täällä ihan sikana. Pitää vaan asetella niinku paikoilleen nämä kaikki tavarat, mutta se vaikuttaa jotenkin todella nyt suurelta urakalta, josta en pääse yli. Ja se aiheutti nyt semmoisen yksinäisyyden tunteen vyöryn, että apua, että mä oon nyt jotenkin tosi yksin. Ja se on niin pieni se ero sen välillä, että kokeeko niinku yksinäisyyttä vai onko vaan yksin. Koska mä myös nautin todella paljon yksinolosta. Vaikka siis on sellainen ihmisiä ympärillä kyllä, että eihän tässä nyt ole syytä jotenkin olla yksinäinen, mutta eipä se kai nyt sitä kysele sitten. Mulla on semmonen tahtojen taisto käynnissä, että toisaalta mä haluaisin tän asunnon nyt siivottua mahdollisimman äkkiä. Mut sit mä huomasin äsken, että kun mä tein näitä askareita, niin sit mulla ihan niinku jotenkin stressitasot nousee. Samalla mä haluaisin olla rauhallinen ja sellainen läsnä oleva. Se on jotenkin tosi vaikeeta. Ehkä mun pitää nyt yrittää tehdä asioita hitaammin. Oi että kun täällä on ihana ilma. Kerta kaikkiaan. Ihmiset kävelee tuolla jäällä. Hui kauheeta kun täällä on kylmä. En ymmärrä. Oh my god, kattokaa tätä. En mä kestä. Wow. Ihan outo tunne, että voi oikasta tästä. En mä saa sanaa suustani, kun tää on niin häikäisevää. No johan on kyllä kylmä auto. Niin katsotaan, miten tässä nyt kuule päästään eteenpäin. Huhhuh, hei jakkata. Peilit kohilla.
Täällä melkein liikenneonnettomuuksia syntyy. Ootko siellä nyt tulossa sieltä vai et? Tule. Rohkeasti vain. Reippahasti käypi ajoaskeleet. Oho, eteenpäin eikä taaksepäin. Hopsansa. Kiva kun täällä on täällä keskustassa ihan hirveästi näitä lumikinoksia, niin ei meinaa päästä taskuparkista pois. En siis itse omista autoa, mutta onneksi on sukulaisia lähellä, joilta saa auton lainaan aina välillä. Tsuida, osaat sä uida, pysyt sä pinnalla. Tsuida, osaat sä uida. Siis kiva kun poliisiauto tulee tonne taakse, niin heti tulee semmonen palakurkku, vaikka ei tee mitään väärää. Onks tää joku psykologinen juttu? On varmasti. Eivät pysäyttäneet minua. Suida. Osaat sä uida? Okei, miksi mulla pyörii kaikista maailman kappaleista tämä? Olipas kiva nähdä pitkästä aikaa nyt mummia. Se on jotenkin ilahduttavaa huomata, että jotenkin vaikka edelleen säilyy se semmonen tulen mummin luokse hoidettavaksi tyyppinen asetelma, niin sitten alkaa olla läsnä semmonen, että voidaan myös keskustella sellainen aikuinen aikuiselle. Niin se oli tänään jotenkin tosi kiva. Ja sitten me mennään. Mä kutsuin mummin teatteriin. Iltapalaleivät. Klassikkojen klassikko, eli joku leipä, ruisleipä, vaalealeipä ja sitten kurkkua, juustoa ja hieman löysäksi jätettyä kananmunaa, jossa päällä herbamaare, kyllä. Niin tämä saa sekä sielun että ruumiin kylläiseksi. Mä oon koko aamun nyt vastaillut sähköposteihin, tehnyt yhden keikkatarjouksen ja tehnyt semmosia pikku ärsyttäviä asioita, jotka on jäänyt hoitamatta. Niin nyt alkaa deadlineit paukkumaan, niin jotenkin tuli semmonen oikein hoppufiilis. Mulla on tänään yksi haastis. Pidetään tuolla Musatalolla, niin mun pitää nyt vähän siihen asennoitua tässä. Ja näin. Ollaan lähtövalmiudessa. Aika rientää. Pakko mennä. Tuntuu, että naama karisee ja varisee irti. Järkyttävää. Taas aivan todella hieno ilma. Tässä on niinku todella hieno spotti tässä Musatalon kahvion yläkerrassa. Siis mä oon aina tiennyt, että tää on olemassa, mutta tätä tulee tosi harvoin hyödynnettyä. Luonnon valoa paljon ja ihmisiä kävelee tosta ja on hyvä tunnelma. Melkein tahrautupaitaa. Oli oikein kiva haastis. Joo, oli sopivasti semmoista. Olin miettinyt asioita, mitä haluan sanoa, mutta samalla oli semmoinen hyvä flow. Otettiin kuvat musiikkitalossa, muun muassa siinä pääportaikossa, joka on oikein klassikkopaikka. Luultavasti kun tää video on tullut ulos, niin myös se juttu on tullut ulos, niin Ilta-Sanomien sivuille voipi nyt mennä vielä. En osaa sitä otsikkoa tietenkään nyt tässä vaiheessa sanoa, mutta sieltä kun nimelläni hakee, niin varmasti löytyy. Miksi aina kun on menossa suihkuun, niin on täydellinen meikki? Ja nyt se pitää pestä pois. Kerrankin kun meikkaa. Mä oon kyllä huomenna menossa kans yhteen tilaisuuteen, niin voisi ihan pynttäytyä.
Jes, kuulostaa tosi hyvältä. Ihanaa olla mukana. Jes, kiitos. Palataan. Briefi-palaveri yhteen kampanjaan. Tulee nopealla aikataululla, mutta tätä se on. Mitäs me saatiin aikaan tänään? Me saatiin paljon aikaan. Täällä ollaan perustamassa yritystä, jakamassa omistusta. Tai yhdistystä, ehkä aluksi. Logoa suunnittelemassa. Liekkejä ja klubitunnelmaa. Kyllä. Niin ja hei, esittelyteksti. Niin. Se oli niinku isoin anti. Sitä pitää kyllä jatkaa vielä, mutta slogan on jo keksitty. Hello. Kiitoksia. Kiva, kun täällä oikein. Niitä on raikas sää. Raikas tuuli. Joo. Jotenkin on semmoinen olo, että on joku kultakalan aivot, jonka muisti kestää 5 sekuntia. Pitää nyt vaan ottaa rauhakseen. Rauhakseen. On tämmönen tendenssi ruveta kiirehtimään huomaamattaan. Haha, otamme metronomin käyttöön. Kata. Ongelma on saada sormet pysymään mahdollisimman lähellä kieltä, jotta nopeammassa tempossa ei ole hirveä työ, saada sormia nostettua, ettei tee ylimääräistä työtä, mutta samalla täytyisi saada se sormen laskeminen napakaksi, ettei se ole semmoista flegmaattista. Oho, ja hienosti keskisormi asiaan kuuluvasti pystyssä. No, tänään on mielessä lähinnä jotenkin se, että tuntuu, että on vähän liian pitkään nyt ollut semmoista venymistä vähän niin kuin joka suuntaan. No se nyt on sellainen vähän ehkä helpottanut se olo, se vähän aaltoilee tavallaan se, että stressaako siitä, mistä oli vähän viimeksi sellainen puhetta, mutta nämä on kumminkin semmosia asioita, jotka niinku pitkällä aikavälillä tuottaa mulle sitä hyvinvointia. Musta tuntuu, että tää on vähän semmonen pattitilanne, että jotenkin, että jos mä sanoisin näihin asioihin ei, niin sit mä kumminkin ahdistuisin. Tässä on ihan olo kuin muuan kiireisellä ihmisellä, kun somepostauksetkin pitää aikatauluttaa, kun on niin paljon kaikenlaista nyt tulossa. Vielä vähän soittoa, jota en aio nyt kuvata, kun se on semmoista ihan räyntää, en jaksa. Siis oikeesti vaan itekin jotenkin turhauttaa, että valitettavasti harjoittelun välillä kuulostaa semmoiselta jotenkin todella tylsältä. Sitten mun kaveri tulee tänne etkoilemaan ja me lähdetään teatteriin. Duolingo on tekemättä. Minähän opiskelin lukiossa 6 kurssia espanjaa, eli kaikki mahdolliset kurssit. Ja nyt olen aloittanut uudestaan tämän opiskelun.
Tosin tää nyt tuppaa menemään aina hieman viime tippaan. Ärsyttävä, kun täältä tulee tämmösiä kaiken maailman sivuhärpäkkeitä. Minä haluan tänne oppitunnille nyt. Apua! Ei! Noin. Noniin. Welcome to Lillian Strangers, where I'm forced to talk to people I don't know. Tää on hyvä. In case you care, here are some key words you should know. Hermanos. Emocionado, pequeña. Mä tänään tuolla terapiassa. Mä oon siis käynyt tommosessa Helsinki Mission keskusteluavussa. Mä sanoin, että mulla on someaddiktio, mikä on aika radikaali termi. Mä tarkoitan siis sitä, että mulla on ollut tapana aina selata puhelinta ennen kuin mä menen nukkumaan, kuunnella sit jotain podcastia. Mä oon saanut itteni kiinni välillä siitä, että mä oon niinku selaillut puhelinta sen jälkeen, kun mä oon hoitanut jonkun työasian puhelimella, niin sit mä oon jäänyt selailemaan turhanpäiväisesti sitä. Ja hyvä, että olen tämän tiedostanut. Sit mua toisaalta vähän ahdistaa semmoset ehdottomat säännöt. Se ei ole niinku se ongelma, etten mä pystyis laittaa puhelinta pois, mutta mulle on vähän ongelmallista semmoset ehdottomat säännöt, tavallaan, että jos mä kiellän itseltäni asioita, johtuu ehkä tosta syömishäiriötaustasta, niin mä tavallaan pohdin sitä, että mikä tavallaan neuvoksi. Tavallaan sellainen pienin askelin nyt edetään. Se oli tavallaan sen tapaamisen anti. Riittää myös pienet askeleet. Siitäkin mä puhuin, että tuntuu, että mä hirveästi mietin mun hyvinvointia ja miten mä pystyisin sitä parantamaan. Ja mulla menee jo vähän sellainen yli tää mun pohdinta ja mun hyvinvoinnista huolehtiminen tavallaan, että miksen mä vois vaan oikeasti vaan elää tätä elämää. Ja jotenkin, tää on vähän jotenkin paradoksaalista, että mä menen juttelemaan mun hyvinvoinnista ja valitan siellä siitä, että mä huolehdin liikaa mun hyvinvoinnista. Okei, nyt tää kuulostaa ihan helvetin tyhmältä. Kunnon ahdistusluupit on ollut nyt päässä taas. Mä heräsin viime yönä. Tätä tää on, kun on tämmöstä ahdistuneisuustaipumusta. Nyt mä keskityn tämmöiseen armollisuuteen. Mun pitää palauttaa tässä yksi käsikirjoitus, aihio ja teatteria. Tää tuntuu jotenkin eilisen päivän kopiolta. Että tänäänkin mennään teatteriin, mutta mikäs sen parempaa. Just kun aloin kuvaamaan, niin penkkarirekat meni tästä ohi. Hirveä huutoja. Ilakointi. Ilakoinnista puheen ollen mä oon menossa soittamaan muumimusiikkia konsertteihin, mikä on aivan sikahauskaa. Mä eilen jo vähän soittelin noita stemmoja. Jotenkin kuulostaa todella hyvältä nämä sovitukset ja palaa heti kaikki muumijaksot mieleen. Meillä on siis semmonen kiertue kootun orkesterin kanssa, joka menee eri Suomen kaupunkeja, konserttisaleja, mikä on aivan todella hauskaa. Siis viime vuonna oli tämä samainen konsertti, jossa en ollut vielä mukana, niin Musiikkitalossa 2 konserttia loppuun myydyt tietenkin. Koska kukapa ei tykkäisi alkuperäisistä muumimusiikeista. Soittaisin niitä sovituksia tässä videollakin, mutta pitää olla tyst. Yllätys pitää yllä. Mene päälle nyt. Miksi aina just kun on kiire, niin sit laitteet ei toimi? Älä viitti, kun mulla on kiire. Mulla on kiire. Mulla on tommonen aika vanha soundbar. Mut siitä huolimatta se on aina toiminut. Eihän tässä ole mitään järkeä. Siinä vaan lukee standby. Jospa nyt. Please wait. No mehän odotetaan. Ei, mä en halua televisiota nyt päälle. Ei ja ei. Noniin, tätä pitää tälleen niinku runnoen näköjään painaa. Joo, hei. Ai sinä tykkäät kovista otteista. Yes. Eihän tähän mennyt kuin 15 minuuttia. No niin, rauhoitu. Olet aikuinen ihminen. Täällä on kuule gourmet-ateria. Siis oikeesti on gourmet-ateria. Mummin tekemää kasvislasagnea, mutta sit mua huvittaa, että mulla on tää saman pöydän ääressä
Räijuustoa saisiko olla. Mun paha tapa on syödä sitä tälleen suoraan purkista. Katso, säästyy tiskiä. Tää viikko on kyllä jotenkin yhtä tilaisuutta toisensa perään. Nyt mä oon menossa yhteen levyjulkistustilaisuuteen ja sieltä taas sitten teatteriin. Jotenkin kiva, kun nyt on ollut välivuodella, niin ei ole sillä tavalla ollut automaattisesti mitään semmoista rutiinia, että näkisi ihmisiä. Niin se on jotenkin kiva, kun on kaikkia tilaisuuksia, PR-tilaisuuksia esimerkiksi, joihin saa kutsun ja sitten siellä tapaa ihmisiä. Se on jotenkin ollut kiva haastaa myöskin itseään ja rohkeasti mennä puhumaan vieraille ihmisille, niin sitten löytyykin kaikkea yhteistä ja juteltavaa ja onhan siitä syntynyt vaikka mitäkin kontakteja. Niin musta on jotenkin tosi kiva saa olla niin kuin kiitollinen, että on tällaisia tilaisuuksia, joihin saa mennä, koska se ei ole mikään itsestäänselvyys myöskään somettajana. Oikeesti vittu, kun vituttaa. Tämä on ihan sika pitkä biisi ja loppupuolella menee poikki. Joo, ei oo kyse mistään vakavasta, mutta kumminkin mä koen, että mä oon soittanut tätä kappaletta sen verran, että kuuluisi jo mennä ulkoa alusta loppuun. Ja mä siis otan tän videolle siksi, että mä lähetän mun opettajalle aina videoita tasaisin väliajoin. Niin mua ärsyttää, että tää ei vieläkään mene ulkoa. Tuntuu jotenkin, että mä en niinku tässä tilanteessa pysty treenaamaan enempää. Tässä on niin paljon kaikkea muuta myös. Niin mulla on aivan semmonen todella epäonnistunut olo. Siis mä oon yrittänyt parhaani, kyllä, mutta silti tää ihan sairaasti. Et se ei niinku riitä. Tää on just tää perus, että mä niinku saan soitettua sen biisin, mut heti kun laittaa rekin päälle, niin sit menee ihan paniikkiin. Ja tässä on siis aikataulupaine nyt mulla, että mun pitää lähteä kohta seuraavaan menoon, niin mulla ei ole koko päivää aikaa nyt ottaa näitä videoita. Ja mä suunnittelin, että mä pidän huomenna vapaa-päivä, mutta en varmaan pidä. Mun piti lähettää nämä videotkin jo ajat sitten. Siis tekis mieli nyt itkeä, mutta kun ei itku tule, se meinas tulla ja se olisi ollut hyvä, että nyt tulee itku, mutta nyt se ei tietenkään tuu. Ja nyt mä menen tonne ihan vihasena. Ärsyttävää, mä en saanut niinku tätä mun systeemistä ulos. Aivan niinku vihanen olo. Mä en niinku jaksa. Mä en niinku jaksa tätä yksinäistä treenaamista. Mä en jaksa. Kun mulla on niin yksinäinen olo aina kun mä treenaan. No ei aina, mutta just tämmöisinä hetkinä kun ei niinku onnistu, niin se tuntuu ihan vitun paskalta.
Mä en niinku jaksa sitä, että mun pitää huomenna, kun mä suunnittelin, että mulla on vapaa päivä huomenna. Niin sit mä joudun käyttää tähän aikaa, kun mä en jaksa. Mä koitan ajatella, että huomenna mä voin yrittää uudestaan, jos mä jaksan. Et mun ei ole niinku pakko jaksaa. Että mulla on nyt yksi video mun toisesta harjoiteltavasta kappaleesta, jonka mä nyt lähetän. Kun se tuntuu ihan tosi tyhmältä tälleen jotenkin epäonnistua, kun mä oon nyt välivuodella ja mä maksan siitä itse, että mä käyn niillä tunneilla. Se ei ole mulle ilmasta. Se epäonnistuminen jotenkin korostuu, kun mä käytän tähän sellainen omia resursseja vielä jotenkin ekstra paljon. Ja sit musta tuntuu, että mä en tavallaan hyödynnä näitä mun tunteja tarpeeksi tehokkaasti, kun mulle ei löydy, no onko se sit siitä ajasta kiinni vai miten, kun ei onnistu. Ei onnistu siinä aikataulussa, missä pitäisi onnistua. No, ei toisaalta mun opettaja ole sanonut, että missä ajassa pitäisi mikäkin opetella ulkoa, mutta musta olisi ollut niin kiva. Musta olisi ollut se luo semmoista uskoa, että mä olisin saanut treenattua tämän biisin sellainen ulkoa ja mä olisin saanut sen videolle. Siis esittämismielessä, sehän tämän tarkoitus on, että saa myöskin ennäs esitettyä näitä biisejä. Mut ei auta, nyt mun on pakko lähteä tonne. Siis tää on aivan järkyttävää paskaa välillä. Ekat muumitreenit takana ja oli kyllä niin kivaa. Oli myöskin ihailtavaa, että ihmiset jotenkin, mikä mun mielestä pitäisi olla itsestäänselvyys, mutta kun ne ei ole, että ihmiset tulee avoimin mielin sanomaan päivää, niin kuin tuntemattomat ihmiset. Mitä se mun mielestä kuuluisikin olla. Mutta mulla on myöskin kokemuksia tilanteista ja projekteista, jossa muusikot ei oikein uskalla tutustua, tervehtiä, sanoa käsipäivää. Ja mä en tiedä, mistä se johtuu. Johtuuko se siitä, että muusikot, jotkut on jotenkin tosi introvertteja, sisäänpäin kääntyneitä, en tiedä. Mutta tuolla tuntuu, että sitä ongelmaa ei ollut. Mistä tulee heti semmonen fiilis, että olen tervetullut tänne. Ja kun ei semmoista vakituista porukkaa itsellä ole näin niin kuin työmielessä, niin on tosi kiva, että tämän 6 konsertin verran saa olla sellainen näköjään hyvässä seurassa, ettei myöskään pelkää jotenkin oman suun avaamista ja läpän heittoa. Mä sain harjoitusten jälkeen just sähköpostiin viestin, että mä oon ehdolla Tubeconissa vuoden positiivisin vaikuttaja kategoriassa. Aivan uskomatonta, se on nyt vielä salaista tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä, mutta nyt se on julkista, kun tätä videota katsot. Mä olen häkeltynyt. Se ei ole mikään itsestäänselvyys, että on jossakin ehdolla. Mä olin viime vuonna jakamassa yhden palkinnon. Vuoden positiivisin vaikuttaja. Oh my god. Vitsi, mun pitää sulatella tätä. Mä huomaan, että mä oon no ei nyt sanaton, mutta yllättynyt. Wow, positiivisella tavalla yllättynyt. Wow, aivan mahtava juttu. Joten siis käykää äänestämässä minua. Mä laitan vaikka tohon videon kuvaukseen linkin, jota kautta pääset äänestämään minua. Siis vitsi, kun saa tommosen viestin, että on ehdolla, niin tulee heti semmonen, että wow, että mut on noteerattu mun, vaikka ei voittaskaan tiedäkö mitään, niin se jo, että on ehdolla, niin siitä tulee semmonen, että okei, mun tää työ on huomattu. Ja se jo merkitsee tosi paljon. Mutta olisi se aivan mahtavaa voittaa tämä kategoria, joten kiitos, jos käyt äänestämässä. Viikko on tullut nyt täyteen.
Musta olisi kiva, jos tästä tulisi semmonen, että sinä katsoja siellä voit niinku katsoa näitä videoita samalla tavalla kuin katsotaan vaikka joku sarjan jakso ennen kuin mennään nukkumaan. Tai jotenkin, että se voi olla siinä taustalla tai jotenkin muuten sellainen läsnä se video tuomassa semmoista seuraa tai jotain mitä niinku kaipaat. Kiitos kun katsoit. Kiitos todella paljon. Se on kuulkaas aika mennä nyt nukkumaan. Joku näköjään veti vessan tuolla yläkerroksessa. Näihin mielikuviin.